Elina. Ehkä laittaa pullo. Isabella. Persuksiin. Halvemmaksi tulisi laittaa pullaa omaan takalistoon. Ehkäpä. Mutta pullo on parempi ja sopii persuksiin. Se on kauhean kalliskin. Helppohan sun on nyt homo ymmärtää. Mutta silloin kun homo oli yksin, niin se oli siis todella homo. Ja höpö. No mulla oli täys syy olla Karvanen. Ja Seppo, sä olet vittu homo, joka on pannut ossi. Miten niin? Oot sä Seppo opettanut? Mikset sä itse lähde? Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juhlimaan. Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. No mä ihastuin makkarasoppa. Mä tuon homoja sulle. Ja Ossille! Ismo, lopeta! Joo, paska. No en minä mikä paskaa, mutta tommosta ei tehdä kaverille.